No niin, tervepä terve ja se on Jarppi Dude. Joo, kerrassaan on mahtavaa, nimittäin kävin tässä just katsomassa mun YouTube-kanavaa ja mä niinku katsoin, että 600 tilaajaa, aivan mahtavaa. 600 tilaajaa, me teimme sen yhdessä ja toi maaginen raja meni rikki. Kerta kaikkiaan mahtavaa. Tahdonkin tässä kiittää jokaista tilaajaa. 600 tilaajaa. Aivan mahtavaa. Kiitos kaikille tilaajille. Ja tässä nyt mietitään sitten 600 tilaajan spesiaalia. Et katsotaan mitä keksitään, mutta niin, jotakin aika räväkkää pitäisi keksiä, mutta katsotaan mitä keksimme. Mut 600 tilaajaa. Voi vitsi, mahtavaa. Kiitos kaikille tilaajille.